lähdetään katsoa, löytyykö mitään aarteita. Mä ajattelin käydä nopeasti katsomassa Lempälän kierrätyskeskuksen ja Toijalan kierrätyskeskuksen, että sattuisiko sieltä löytymään mitään järkevää. Mä itse asiassa ostin jo tuolta Lempälän kierrätyskeskuksesta semmosen kaapiston, 60-luvun kaapiston, joka oli maalattu. Mutta se oli luoja kiitos maalattu ihan päin helvettiä, että siinä on joku semmonen kalkkimaali tai joku tämmönen vastaava, että se lähtee aika hyvin siitä pois. Joo, käydään katsoa mitä löytyy. Aina jotain löytyy. Ensimmäisenä kohtana oli Lempälän kierrätyskeskus ja täällä oli siis yksi tommonen 60-luvun kaappi, mikä oli maalattu ja sen mä jo ostin, se oli 30. Ja sit se oli tommonen Aris Polaris kromin värisenä, eli toi kattolampu, oliko sen 5 vai 6 niitä kupua. Se oli 30, se oli pakko ottaa mukaan. Niitten hinnat menee 100 ja 150 välissä. Mulla on semmonen yksi ruskea, mutta se on vähän liian semmonen niinku erikoinen. Mutta toi on aika modernin näköinen toi krominen versio siitä Polariksista. Joo, se oli ihan hyvä keikka. 60 meni rahaa ja sanotaan, että jos mä myisin, tai mä ehkä mä joudusin kaapin myymään. Mä maksoin sitä 30, jos mä putsaan sen puupinnalle, niin se on joku 150 kaappi. Ja toi palo, jos mä en ota sitä itselleni ja mä myyn sen, niin se on ehkä 120 euroa sen valon arvo. Ihan ok arvoiset kamat. Nyt me mennään käymään Toijalla kierrätyskeskuksessa ja Tellun kirppiksellä. Tellun kirppis on aina kova. Se on semmonen pieni kirpputori, missä on niin katalogi, missä on sitten katalogissa laitettu, että tämmösiä meiltä löytyy niin kuin varaston puolelta, niin se katalogi on se juttu siellä. Jes, ajetaan Toijalla. Toijalan kierrätyskeskus sijaitsee siis ihan Toijalan keskustassa. Se on vähän semmoinen radan vieressä oleva keijon näköinen paikka. No, sit näette miltä se näyttää. Sisällä on siis valaisimia ja lasia aika paljon. Ja se yläkerrassa on vähän niinku vintillä sitten nämä kalusteet. Mä en ole sieltä lasipuolta ikinä ostanut mitään, koska mä en tiedä yhtään mitään lasista. Joskus harvoin on ostanut sieltä jonkun valaisimen. Siellä on silloin tällöin jotain 70-luvun vehkeitä. Mutta pääpointti on se yläkerran herkkuhuone. Käydään katsoa, mitä siellä on. Niin, eli tää on täällä takana tää herkkuosuus. Täällä on vaikka mitä. Katsotaan vähän, mitä täällä on. Toi on aika mielenkiintoinen. Mikähän helvetti se on? Se näyttää vähän 70-luvun joltain, mutta mikähän tää punnu tai tää osa siinä. Pöytä. Toi kaappi on aika kova, se on 30, mutta siitä puuttuu toi toinen vedin, niin se on liian työläs. Silloin kun etsii jotain kamoja, niin sun pitää miettiä myös, että mikä on niinku työläs ja mikä ei ole työläs fiksattava. Sohvat on vähän semmosia, että niistä mä en tiedä mitään. En ole ikinä oikein ostellutkaan niitä, just sen takia kun nyt tuntuu, että niissä on jotain ötiäisiä. Mutta mä ehkä vähän googlettelen, että jos mä keksin tolle tuolille tai kattelen sitä ympäri, jos mä keksin sille valmistajan, niin toi voisi olla ihan mielenkiintoinen. Mä en tiedä yhtään vaan mikä se on. Se näyttää 70-luvun semmoista futuristiselta tuolilta kuitenkin. Mutta selvitellään.
on joku parturituoli. Mä en keksi, mihinkä tätä käytetään sinne. No, se on ehkä vähän liian funky. Jotain hienoa siinä kyllä on. Mut joo, se on ehkä liian funky. Joo, täällä ei näköjään ollut yhtään mitään. Mulle tuli siellä semmonen hybris, mä voin kuvata siellä sisällä. Mutta, siis yksi juttu löytyy. Ihan helvetin hieno kuparinen peili. Se on varmaan joku metrin korkea, tai siis kuparinen kehys. Se on metrin korkea, varmaan joku 40-50 senttiä leveä. Niin siihen laitetaan peili taakse, mistä tulee aivan helvetin hieno peili. Se oli tosi makea. Mä kuvaan sitä vähän enemmän, kun päästään kotiin. Mut joo, jotain löytyy. Nyt mä käyn vielä siellä Tellun kirpikselle ja semmoisella toisella kirpikselle sitten. Sitten kotiin jo. Huusholli kirppis Toijalassa. Ei pitänyt edes mennä käymään siellä, mutta meni nyt sitten kuitenkin, koska mä oon menossa syömään kebabieläintä tuohon viereen. Ja kellarissa mä yleensä käyn siellä katsomassa, että onko siellä mitään kamaa. Ja tällä kertaa siellä on mitään. Ja sitten mä ajattelin, että mä nopeasti kävelin sen yläkerran läpi, kun tuo on semmoinen paikka, mistä ei ikinä löydy mitään niin kuin spektaakkelia. Mutta sit sieltä löytyi tämä. Herranjumala, 5 eurolla. Lampun varjostin nimellä. Tää on siis tanskalainen ballet kattovalaisin suunniteltu 70-luvulla. Ja niitä myydään semmosella 100-200 eurolla. Se oli 5 euroa. Sitten seuraavana Tellun kirppis ja pesula. Täällä on jo pimeetä. Tellun kirppis ja pesulla siellä ei ole mitään. Sieltä mä viimeksi ostin... Mitä sitä ostin? Entä pinnatuoleja? Niin, tää oli se mun flippausjuttu. Mä ostin 3 pinnatuolia. 3 pinnatuolia ostin 5 kappale iskun 60-luvun tuoleja. Ja niistä on 2 jo myyty. Eli 40 myyty. Se yhtä mä en laittanut vielä myyntiin. Mut joo, eli 10-250 flippaus etenee tavallaan ihan jees. Niin, ja sitten mä menen seuraavaksi itse asiassa Viialassa. Viialassa on legendaarinen nahkatehtaan kirpputori, mutta se on semmonen, mulla on semmonen fiilis, että se omistaja tietää niiden kaikkien kamojen arvot ja se ratsaa ne kaikki sieltä, niin en ole menossa sinne, enkä ole hirveästi käynytkään siellä. Se on tosi iso, se on iso paikka, mutta ei ole ehkä semmonen mun juttu. Mutta Viialan keskustassa on myös semmonen vähän outo kauppa, siellä oli joskus kirppari, mutta siellä ei ollut kirpparia ja se ei ole ikinä auki. Ja mä nyt ajan sen kautta, jos se sattumalta sattuisi olemaan auki. Jos se sattuu olemaan auki, niin sit käydään. Niin, nyt se myyttinen paikka on edelleenkin kiinni. Mulla ei ole satana mitään käsitystä, että mitenkä se on, niin kuin, mitenkä se on oikein auki. Mutta seikkailu jatkuu, kai se satana joku päivä on auki. Mutta mä menen nyt kotiin ja mä näytän, mitä kaikkea mä löysin. Olen erittäin tyytyväinen. Tähän ei mennyt paljon mitään rahaa ja perkele löytyi hienoja juttuja. Eli mitäs kaikkea mä sitten oikein ostin? Kohta nähdään, käydään kattoon tuo verstaan puolella. Eli mennään tänne salongin puolelle.
Täällä on nyt vielä se ongelma, koska mä myin siellä huutokaupassa niitä rompeita, niin rompeet on vielä täällä, mutta huomenna viedä ne sitten tuohon Lempäälään, että ne pääsee sitten oikeille omistajille. Mutta katsotaan. Sitten. Tää Ariksen Polaris-valo, niin se nyt ei ole vielä täällä, mutta se näyttää tolta. Se on samanlainen kuin toi, mutta siinä on 5 kuuppaa ja se on kromin värinen. Mutta se on siis käytännössä sama vehje kuin toi, mutta eri värisenä. Tämä ostin 15 eurolla. Mutta ensimmäisenä oli siis tämä. 70-luvun ballet-valaisin. Tai tämä itse asiassa on pelkkä tämä kupu. Mutta mä katoin, niin tämä on siis tämmöinen kiinnityssysteemi täällä sisällä. Eli tähän laitetaan ainoastaan semmoinen metallirengas, missä on 2 osaa näin, ja siitä tulee se johto kiinni, että siinä ei ole mitään muuta. Eli se on ihan hemmetin helppo tehdä itse, ja mä ajattelin tehdä sen itse. Tai sitten mä katson tuolta jostain, niin katson siihen varaosan. Mulla on semmoisia vastaavia muitakin, että mä saisin periaatteessa noistakin kyllä otettua jonkun. Mutta joo, mä fiksaan sen kuntoon, ja ton mä laitan kyllä myyntiin. Mä laitan sen varmaan laki 6-70, että siitä saa joku myös löytämisen iloa. Sitten. Missä ne mun tossa? Tässä tämä baby. Messinki, pronssi, mikä helvetti se nyt sitten onkaan, kupari. Mut joo, tosta mä ajattelin tehdä siis peilin. Eli mä mittaan sinne Ikeasta, katon jonkun peilin valmiiksi, ja sit mä leikkaan sen itse. En ole ikinä leikannut peiliä, mutta eikä se nyt kauhean vaikeeta voi olla. Niin, ja sitten tuli se yksi kaappi. Se kaappimaksu, mikä siinä videon alussa näkyy, niin se maksoo 30. Ariksen valo maksoi 30. Tää maksoi 15 euroa, ja toi maksoi siis tämä, maksoi 5. Mut siinä on taas vähän aika tekemistä, kun noita fiksaillaan. Mut ihan ensimmäisenä mä haluaisin tehdä ton peili. Mä en ole ikinä ennen leikannut peiliä. Joo. Eikä se nyt niin kauhean vaikeeta oikeasti voi olla. Eikö siihen käytä vaan sitä lasiveistä ja sitten naksautellaan sitä poikki. Voin toki olla väärässä. Mut joo, tämmönen oli shoppailureissu. Huomenna mä en osta mitään. Tai siis tänään. Mä menen kyllä käymään Tampereella, mutta en osta tänään mitään. Mut kyllä mä käyn katsomassa.